Morjesta. Sittenpä lähdetään kalareissulle. Pihavirtoja pihälle ja... Lähdetään vähän tummin vessiin kokeilemaan tuota... ahventa. Teillä on tuonne puskan kärkkejä. Yhden puskan kärkkejä käydään vähän kokkelussa semmoisella ahmipaikalla, yksi kesäpaikka. Rupatellaan siellä lisää. No niin. Pikku siirtymä ja pistin kelkonne alas ja kaikki vehkeet muutenkin alas ja tässä on aika lähellä niin 1, 2, 3, 4, 5, 6 paikkaa tosi lähellä ahvenpaikkoja. Niin koitetaan niistä suohat tuota ahvenet kassaan tälle uhamaan. Ja valihin tämmösen tuumemman veden sen takia, koska on tänne tulossa aika aurinkoinen päivä. Niin mä en oikein välitä noista kirkkaasta päivistä tulla kirkkaassa väessä, niin ollaan vähän tummemmassa väessä. Tänne lähdetään liikenteeseen ärsylle. Ärsyvärille. Ja pannaan tuohon traileriksi, kun ne sanoo tuota oikealle nimelle. Jenkkiläinen. Tuo kiki. Pannaan siihen 7,5 teili vipaattamma. Tuosta piapuolelta läpi. Noikeasti tuohon offsettikoukkuun ja perättää tuonne ihan perälle ja katsottu tuosta läpi. Ja... ui, että tuli imelän näköinen. Sitten etsitään joku vapaa, joka on tänä aamuna tullut olemaan haspeli. Hapseli vapaa, täällä onkin näköjään jo punainen chatteri kiinni, laittaa se pois. 4,5 fluora näkyy olevan paikalla, huomaa paksuudesta jo. Sotto jos kestää haave. Yleensä ei. Uudet siimat, 0,10 täyspuola. Otetaan tuosta yksi teisiin heittomitille nyt uudelle siimalle. Vähän se rupeiltaan alakku. Herran 4V:n kanssa laitettiin eilen porukalla siimat. Eli se siitä kun se on pihassa, niin kaverina mulla on noita kalavehkeitä laittaa, niin jos sitä kalaamista tulee, niin sitä ei varmaan tule. Mut joo, vehkeet on kasassa. Kelkonna kaakoseli edittää ennen ja sitten tuohon puskan kärkkeen ja tykitystä. Etityttää kookkaampi ahve, mutta mulla on 5,5 tuntia aikaa ehtiä. 5,5 tuntia aikaa vielä ehtiä tosiaan sitä, niin etittää. Kuhia olisin sanonut semmosia ruokakuhia, niin 20. Se on semmoista arko just noossa, niin ajellaan noita paikkoja ja päätellään ja katsotaan, mistä löydetään paremmin kuin sitä ahventa. Kun on siitä otettava ahve. Aika kuolleeksi kyllä heittäytyy. No, siitä. Siitä jo vähän ahvenen malli. Ahvenen mallinen on se. Tästä me laitetaan kun varmaan keulakone tähän ja... mitä antoi ihan ekalla heitolla. Tämä on ihan uusi paikka, en oo ikään käynyt tässä, mutta näin vaan kun tuli tuolta sivulta, niin ihan tuosta venneen vierestä niin tonnia ui tämä kala. No on se tuommoinen nippalampa. Tuosta puskakäreistä se on. Tuossa oli muutama aave heinäkin äsken.
jättiläistä, mutta ehkä ai pir. Ei tarvi olla tuommoista hyvää ruokasta antas. Sieltä joku tuli perässä. On matalassa. Ai ei. Tuolla on ahvet. Vähän pienen livakkoa välillä. Hyvä pesi irti. Pienen litvakko. Kokeillaan jikillä välillä. Kahdella ahon kiinni, mutta kahdella ei ole hyvän kokoon. Tämä on sä etsikö sä nyt sen paddeltelin laittu, niin jo kahdella ahon ollut kiinni. Neljä häittö, neljä ahon. Mut tullut kuin viisi. Kyllä. Paikka löytyy. Ruokakalapaikka. Tuosta TB on tuo jiki. Väri. Ui, kun löi kovasti. Äsken oli pikkusen parempi tuossa aikaisemmin kiinni. Kiinni, mutta tuota... Se pies karkku. Ruokasta. No. On tiukas. Yleensä näistä paikoista ei. On sanonutkin aikaisemmin, että näistä paikoista ei aina niitä märköahvenia yleensä. Mutta voihan se... Kato, ihan joka heitolla ahvenkin. Kato vaan, että isompi jiki. Tämä heitun jälkeen. Tämä on liian pieni. Nyt vaihdetaan tuota isompi jiki. Isompi jiki ja isompi koukku. Sille, että ei pysyis kiinni. Otettava ekalla heitolla. Onko otettava? Onhan se. Kahetto. On liian pientä. Liian pieni meille. Pikkusen ehkä ne kalat tuossa vähän oikealla tuossa puskan kädessä. Tuossa. Ei se tuo isompi ole, mutta ihan hyvä kalli. Mutta tota... Ei tämä nyt pitkä superpaikka ole, mutta tarkoituksella vaihdettiin kato isompia jikiä. Että jos suotas noita isompia poimittua siltä niitä vähän isompia ahoja, niin kyllä se toimii sille, että heti vähän raahattuna tapahtumat, kun laitettiin isompi jiki. Isompi jiki siivompi ääni. Kyllä ne välillä käy räpläämässä sitä, mutta eivät pysy kiinni. Ja se on ihan hyvä siinä. Ne sopii vähän ne niille, niin isolle ahvenelle sitten on mahdollista, jos niitä nyt tässä on, niin on mahdollista sitten suohassa vähän isompi ahve.
Mutta tämä taittaa hyytyä muutenkin tämä paikka. Tässä oli tuossa reunassa noita kaloja, mutta ei se minua haettu. Me saattiin muutamaa polkita ahventa siitä ja löydettiin tämmönen uusi paikka. Minä en tiedä. Tämä olisi voinut aikaisemmin kesällä olla ihan jopa parempi. Mutta semmonen 10 minsa käytetään vielä tähän aikaan. Olisiko meni tuosta yhtä haakkeen kokkeella? Kultainen kumikeletys. Se kyytti. Hän lähti. Tuon kyytti. Keula potkuri vielä. Tuossa on tuo 8 senttinen orka. Orkan tuo kultainen kumi. Siihen se laakas. Katsotaan tuota mitta tästä kaverista. Tää on 8 senttiä. Komi jokalla. Tuosta pian elä takaisin. Lähetäpä ehtimään näitä ahoni. Sen verran vielä joku kysyi, niin kysyi tuosta haakisetistä, jotta no, sottaa kysyä, niin kettukankkalta joku peruke on ollut aika pitkään, se on kestänyt. Sitten tuo rootlessi paikki, kevyt haakivapaa, ja sinne on maks 40 apun kelaaja. 25 siimoilla. Otin sillä mukaan tämä. Onneksi otin mukaan, kun en ole pitkään aikaa onkinut minkään näköistä haakkeen. Ajattelin, että otan mukaan tuossa. Sattui joku isompi haaki tulemaan. Niinhän se tuli. Aika kovasti ajoin vielä 9 kilometriä tunnissa. 9,5 kilometriä tunnissa ajoin ja näkyy suoraan alle jää venne alle ja takaa 15 heti. Heitin kalalle. Nintendo kalastettu auki. Joo, nostan tämmöset vehket ja otetaan pitempi siirtymä. Otetaan tuosta ihan useamman kilometrin siirtymä. Niin käyn mun kahtoo semmonen salapaikka. Ihan varmuudella voin sanoa, että yksi ihminen vaan tietää, minnekö minä tulen. Minimum sonardeppiä huutto 8 senttiä vettä. Mutta ei pitäisi olla kivi. Mutta en uskalla ajo tässä silti. Voin sen jo tässä jokset. Salapaikka. En oo käynyt ikinä tiellä itestä. Tältä voi sohaa.
Nää on hyviä ahvenia. Ja vaan kahtoo, että mäkin tässä. Nyt ollaan kyllä niin etteellä tällä järvellä, niin mä katson bensatilanteen, niin vois periaatteessa käydä kokeilemassa isoa kuhokin onkin. Mulla on yksi ainut paikka, missä on isoja kuhia. Niin kuin sanoit, että niin kuin yli 80 senttisiä kuhia, niin katsotaan jaksan, kun mä lähtee sinne. Mutta ei olisi pitkä matka loppujen lopuksi. Pitkä matka on sitten poikkein tuolta tullut, mutta käy vähän tuolta ahventa ensin roploomassa ja katsotaan, mikä mieli. No ihan hyvä ahven. Katsokaa siitä. Kannatti tulla pojat. Seiska sentti. Kannatti tulla käymään. 40. Anna vähän sakkoa tuonne, lasketaan takas. Joo, pientä ahventa ihan tuhottomasti. Niinku semmoista kukkoahventa tuon mittaista. Mutta ei yhtä muuta kuin tuo 140. Itse asiassa vois punnailla ihan huvikseen kahta, että minkä verran. Onkohan mulla puntari mukaan? Mulla olisi vähän semmonen kutka, että ei sitä puntari ollut mukaan. Eipä se haettu. Mutta mä oikeastaan riittää tieltä paikasta tuo ahve, että oi. Riittää tuota, että mulla on niinku ruokakalat tuolla ja sitten tuo hyvä hieno 40 tuosta, niin säännöt ja lahnoja aika paljon mystille. Ossopano olla vaikka siikojakin. Katsotaan tuosta vielä. Heitellään pikkusen aikkoja. Taitaan käydä se kuhaa kokeilemassa, se kuhaa paikka, se ison kuhan paikka. Bensatilanne on tarkistettu ja bensatilanne on hyvä. Nyt otetaan vähän pitempi siirtymä. Käymme kokeilemaan se iso kuhaa. Ja sen jälkeen yksi aavepaikka. Jos niistä ei tule mitään, niin pidetään sitten loppuvuhmet ja katsotaan mitä kaloja ollaan suotu. Joo, iso tuo. Se riittää meille. Katsotaanpaksi. Jos pysyy kiinni. Mullahan puolella on koukut, se pitää aina kahtoa näitä sorkkimaan näitä kaloja. Kuha onnistui käydä vielä se ahven paikka. Toinen tämmönen samanlainen oli, katsotaan varovasti tulta. Tuommonen 11 senttinen sädi. Säätän seiska. Ihan komia. Pannaanpa tuosta kuhaa uimaa. Joo, tiellä ne on missä ne on ollut aina. Aina mörkökuhia ei näkynyt. Tällä kertaa eikä tarvii näkyäkään. Nyt me vetästään tuota
aion vennellä siihen yhteen aamen paikka ja siellä me lopetellaan. Pahain pelkkä, että kuhat ovat vallanneet minun tämän aamen paikan. Kuhat ovat tehneet sen ja vallanneet minun ahvenpaikan. Elikkä tuo kokoista kuhaa, kun rupeaa olemaan minun ahvenpaikoilla, elikkä tietyssä syvyydessä, niin se tarkoittaa sitä, että tästä pari viikkoa ettei rupea homma vasta aukiimaan tällä. Ahvenhommat vasta aukiimaan. Tuosta yksi siimojen suoristelu heitto ja pannaan veneparkki, otetaan kalat haaviin ja katsotaan mitä saattiin tänne aikaiseksi. Siilläpä on päivän saldo. Hup. Ei sen enempää. Oliko se ihan jämy ahve? No niin, pannahan ne näistelemään ne kohti. Taisin kertoakin näistä seteistä, mitä mulla oli käytössä. Nyt mitä minä en kertonut tuosta kuhasetistä, että millä minä tuon kuhaa heitin. Tähän on se livecastin vapaa, mikä saattaa tulla ensi kesäksi. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen tähän, mä oon tosi hyvä. Mä oon hyvä ruokakuha hommassakin. Ja vaikka tämä on aika lyhyt, niin tarkka heitto, niin tosi jämyy. Ja tämä mennyt itse asiassa niin täsmähaakin hommassa, jos pistää mun peruukkeen, niin pystyy niin semmoista metrin pulikkata, niin ongittelemaan. Ja sen on X on kelana tässä vähän mennyt jarruvoima loppua, mutta ei se haittoa. Ja sitten 12-14 siima. Ja tämä on ihan näpäkkä setti ollut tuo homma. Kaikkea muuta taisin kertoakin tuossa videolla. Siinä on pakit vähän aki. Tuo tippu aijassa, niin tippu nuomalleen tuohon, niin kaikki jikit oli tuossa just selvittelin tuonne. Muutamia ahvenia soitti chattereille ja enemmän soitti jikille tänne. Ja jotta suotti nolla isommille jikellekin. Seitin puolikasta teiliä pitää näkyy entä laita lisää, rupeaa olemaan loppu ja vähän ehkä koukkuja vielä. Niin. Ja tuosta muutama väri rupeaa olemaan aika vähän isä, niin pitää syksyn karkeloihin. Sitten kun rupeaa kunnolla jytkemään, niin ottu. Kiitoksia, jos katsoit videon loppuun. Ja tämmönen setti tänne ja 108 haaki, 77 kuhaa. 40 ahventa, ihan siis täydellinen reissu ja hyvät ruoka-ahvenet siihen päälle, niin sehän on täydellinen reissu. Eipä siinä mitään. Mä otan muutaman kuvan noista ahvenista vielä ja pyyhkäsen vedet pihalle ja sillä lailla. Palataan seuraavalla reissulle ja katsotaan mitä keksit sen muodostamaan.